Ja tuo sieltä keskellä, ota muutama lantion nosto ylös. Paina palloa alas ja rullaa nikamalta alas. Se pari kertaa vielä. Hyvä. Ja jätä alas. Vielä Maaritin säästyksellä jatketaan. Nostan pallon päälle istumaan. Niska ja hartia lihakset vuorossa. Hyvä istuma-asento. Kallista pää toiselle olalle. Voit taas tukea sormet sinne pallon tuntumaan ja tukevampi istuma-asento. Palloja useita eri kokoja. Löydät oikean koon, kun polvikulma istuessa on 90 astetta. Pyöräytä leuka hitaasti rinnan kautta toiselle puolelle. Ja pallon voisit aina lisätä ilmaa tai tyhjentää sen mukaan, että miten haluaa harjoituksista tehoja irti tai harjoittaa tasapainoa. Tällaista pallojumppaa tällä kertaa. Nähdään ensi viikolla. Moi! Moi moi!